Liukumäki. Mun liukumäki. Onko se sun liukumäki? Mä halusin näin. Fuck. Kuolet vaan heti. Klitsaat siihen ja murrot jalkasi. Jauhosäkkei. Ja loveet auki. Bricks. Joo, täälläkin. Ei mitään. ...54 minsan päästä. Restartti. Mä kuolin. Iikari. Mitä? Oi, Mihin sä kuolit? kuoliko sä siihen liukumäkeen? Kuolin. No Ei. comment. Pystyttekö herättää tää? Oi vittu. Tulkaa nyt auttamaan. Lasta hädässä. Oikeesti. Joo. Ei ois pitänyt manata. Oi vittu, missä se on se liukumäki? Siellä. Miinoja. No niin. No niin. Mites tästäkin nyt herätetään?